Ei, eli ensimmäinen videokisa on kisailtu ja osanottajien määrä ylitti meidän kaikkien odotukset. Kiitos, siitä kuuluu teille. Tästä onkin hyvä jatkaa katsomaan arvonta ja siihen perään heti uusi kisavideo. No niin, nyt seuraavan videokisan aika. Vähän tempot vaikeutuu ja palkinnot paranee. Mäkeä. Onnea voittaja. Tästä Villelle lähtee renkaat postissa. Ei muuta kuin katsellaan myöhemmin.